Hattutäti tässä, moi. Halloween on tulossa ja mä oon kattellut erilaisista lähteistä inspiraatioa. Tässä on tällainen hieno kissankorvanen, jolla on seppele päässä. Eli mä mietin, että pitäis mun jopa luopua tästä hatusta Halloweenin kunniaksi ja olla kun kaks marjaa kummitytön kanssa pistää seppele päähän. Tai... Mitä sun tukalla on tapahtunut? Herranen aika, onneksi on vaan peruutti eikä tommonen väri. Tykkään, toi on ihan jäsoi perukki, mutta siis mikä tää on? Eiköhän ne tää sähkö ole tuolla? Niinku koristeena vai? Niin, eikö oo kiva? Mutta se on rikkinä korvat tuolla päällä. Eli sä olitkaan sitä kissankorva-inspiraatioon? Joo, mä näin sen saman jutun, se oli tosi hyvä. Niin olikin, mutta... Haluat sä lainata? En, kun siis toi on risa sähköjohto, ei käytetä sitä, tehdään jostain muusta matkusta. Okei, joo. Hyvä. Selvä, mä tulen sulle hei tällaista kanssa, haluatko kokeilla? Ei tiedä mitä, aika kauhea, erittäin myrkyllinen. Onko? Joo. Voi apua. Ja kato, kun mäkin mietin tästä tätä omaa inspiraatiota, niin mulla oli tästä kaiken näköistä hiusväriä, hilettä ja vaikka mitä ja näitä värejäkin, mutta värienkin suhteen maisterit, kun nämä ei kuitenkaan tarkoitettu kasvoille ja iholle, nämä on tarkoitettu maalaamiseen, niin nämä hyllytän noin ja ehkä sitten keskityn vähän meikillä piirtelemään kistan viiksiä itselleni sun muita. Okei. Okay. Niin, valitaudutaan kyllä, mutta tehdään se turvallisesti. Tsekataan, että mitä me naamalla me oikeesti pistetään, että jos te hirveät ihottumat ensi viikolla. Niin no joo, se on ihan totta, oot oikeesta. Joo. Ei muuta kuin turvallista. Happy Halloween! Happy Halloween kaikille!